No niin, tervetuloa. Tänään meillä onkin sitten perhejumppa. Kyllä, tervetuloa vain. Niinpä, tervetuloa. Meillä on tänään välineenä pallo. Ja voit ottaa sinne muutaman eri kokoisen, vaikka meillä on täällä nyt kaksi ja noin pieni ja sitten tämmönen vähän isompi toi rantapallo. Isompi, mutta kevyempi. Kyllä. No ne voit jättää vielä sinne jonnekin reunalle. Aloitetaan aina, jumppa aloitetaan aina lämmittelyllä, niin nyt aloitetaan myös lämmittelemällä. Ja saat ensimmäisenä lähteä vähän juoksemaan sinne paikallaan. Tämmöistä rauhallista, kevyyttä, hölkkäilyä. Ja sitten voit vähän kiihyttää vauhtia. Urheilijajuoksua. Urheilijajuoksua, niin. Olisi vielä yksi pykälä lisää. Joo, tosi urheilija. Oikein pikajuoksia. Joo. Mäkiellä. Kantapää ei osu lattiaa ollenkaan. Ja sitten taas. Rauhallinen. Olisiko tää se äiti tai iskä juoksu? Joo. Joo. Vieläkö jaksat vähän aikaa? Kiihytäpä vielä vähän sen. Joo. Ja sitten ne pikajuoksijat. Kesäurheilukilpailuihin valmistava reikä. Joo, kuivaharjoittelua sisällä. Sitten voi ottaa ajaa itselle, jos haluaa. Hyvä. Hienosti. No sitten, jos sulla on siellä joku matto, se voi olla vaikka se olkkarin matto tai jumppamatto, niin lähdepä koskettaa sitä aina vuorotellen toisella jalalla. Pieni kosketus. Hyvä. Pystytkö vähän nopeentaan? Ja yytät vaan varpaa siellä matolla. Pystytkö vielä nopeentaan? Entä vielä? Ja vielä. Hyvä ja hidasta. Pikkuhiljaa. Ja vielä kerran nopeennetaan. Ja vielä pykälän verran kovempi vauhti. Ja aivan täysillä. Jalat se voi. Hyvä. Okei, pidetäänpä sitten molemmat jalat siellä maassa. Nosta hartiat korviin. Osutko hartioilla korviin? Ja alas. Ja vielä. Hartiat korviin, ylemmäs ja alas. Ja nyt kun me nostetaan seuraavalla kerralla hartiat korviin, niin kokeilepa nousta samalla päkiöiden päälle, varpaille. Ja alas. Ja vielä. Ja alas. Kuinka ylös sä pääset? Yksi kerta vielä. Hyppäämällä. Saa. Pääsin paljon korkeammalle. Hyvä. No nyt otetaan siihen vielä niin, että aina kun hartiat menee alas, niin tullaan itsekin tänne alas. Oho. Ja sitten kun hartiat nousee ylös, niin nostaa ylös. Kokeilemaan. Ja hartiat ylös. Ja alas. Ja ylös. Ja alas. Ja ylös. Ja vielä alas. Ja ylös. Ja kerran. Hyvä. Mahtavaa. No sitten me ruvetaan vähän ravistelemaan jalkoja. Ensin aloitetaan tuolta nilkasta. Minkälainen on, mulla on kysymys teille, Jaana varmaan tietää, mutta minkälainen on spagetti silloin, kun se on kypsä? Se on ihan semmoinen kypsää spagetti. Se on ihan semmoinen lötkö. Niin kokeilepa tehdä sun jaloista nyt spagetti, kypsä spagetti. Ravistat, vuorotelleen. Hyvä, että mä sanoin, että mä en ole ikään syöty. Syöty kypsää spagettia, niin mun ei tarvi olla niin rento. Hyvä. Pikku hiljaa kato, rupeaa rento. Sitten kokeilepa niin, että ravistat käsiä. Käsistä tulee spagetti. Aivan sormista asti. Siellä on pikku spagetit. Rakettispagetit. Joo. Ja sitten koko keho. Joo.
Hyvä, hienosti. No sitten me otetaan ne pallot. Ja otetaan ensin yksi pallo. Saat valita nyt, että jos sulla on vaikka kaksi eri kokoista, että kumman otat. Otatko pienen vai ison? Mikä, että se on joku juju takana. Mä tajan aloittaa tällä pienellä. No mä otan sitten ison. Ei ole väliä, minkälainen se pallo siellä on. Joku pallo vaan. Ja aseta se sun toiselle kämmenelle. Nyt suosittelen laittaa sinne paremmalle kädelle. Kumpi on sulla vahvempi käsi, niin laita se sinne. Ja lähdepä kulkeen pallon kanssa tämmöistä tasapainokävelyä. Yritä pitää pallo koko ajan sillä kädellä. Sä voit kulkea rauhallisesti. Tai jos oot jo hyvä tasapainoilemaan, niin voit mennä pikkusen nopeampaa. Ja ei haittaa, jos se pallo tippuu. Sitten vaan aloitat alusta. Tasapainoillaan vielä. Ja nyt tuleekin vähän haastetta lisää. Lähepä meneen matalaksi. Edelleen kävellä, mutta yritä mennä matalana. Kuinka matalana? Nosta välillä kättä ylemmäs ja alemmas. Ja nouse sieltä sitten korkealle. Kuinka ylös saat vietyä pallon? Pysyykö vielä? Me leikin. Meinaa tippua välillä. Ja hyvä, laskepa sitten alemmas. Okei. Sitten kokeillaan tehdä pieni heitto. Voit ensin kokeilla heittää sitä siellä yhdellä käällä ja napata yhdellä käällä kiinni. Tarkasti. Hyvä. Vielä kerran. Hienosti sujuu. Sitten jos menee hyvin näköhettää tämmöisen pienen heiton, niin sitten voi kokeilla iso heiton. Saatko kiinni, jos heität oikein ylös? Loistavaa. Kokeilepa sitten heittää tältä kädeltä tänne toiselle, joka on tyhjänä. Ja ei haittaa, jos tipahtaa. Sitten kokeillaan uudestaan. Se sieltä harjaantuu koko ajan, kun harjoitellaan, niin se heitto ja kopiotto kiinni. Oho. Jousta vähän polvista. Täältä jalat koukkuun ja sieltä ylös. Ja heitto. Tää lähti pyöri. Mahtavia heittoja siellä. Hyvä. Otapa sitten toinen pallo mukaan. Oho. Nyt. Meillä onkin molemmissa käsissä nyt pallo. Ja sama juttu tänne. Tasapaino kävely. Ja tehdäänpä niin, että koko ajan vaihtelet korkeuksia. Eli pallot ei voi olla samalla korkeudella. Vaan nostat ja lasket. Piankin tulee vähän haastetta sinne. No on. Eri suuntiin. Ja sitten taas mennään alas, alas, alas. Ja ylös, ylös, ylös. Ja hyvä, pysähdy. Tiedättekö te minkälainen on tandempyörä? Tiedätkö Jaana? Sä oot tuollainen pyöräilijä ihminen. Niin. Joo, siinä takimainen saa himmailla, kun toinen polonkee. Elikkä siinä on niinku kaksi pyöräilijää samassa pyörässä peräkkäin. Kyllä. No nyt tehdäänpä jaloista tandem. Elikkä täällä on tämä etupyöräilijä, toinen jalka. Ja laitetaan toinen sinne perään. Samalla pyörällä yritetään olla. Ja nyt meillä saa olla silmät vielä auki. Heilutele vähän käsiä, nostat sieltä ylös ja alas. Haittaa tasapainoa. Hienosti onnistu. Kokeilepa sitten vaihtaa jalkoja asentoa toisipäin. Ja silmät voi olla auki. Hae tasapaino. Loistavaa. Nyt tuleekin vähän haastavampi. Nimittäin miten? Suljetaanpa silmät. Tandem jalat ja silmät kiinni. Nyt! Niin kuin speden peleissä. Vielä pysyy vähän aikaa. Oi kauhea. Saako katsoa toisella silmällä, että mä näen, että voi linsaa tuolla kameran toisella puolella. Miten mä näen, että jollakin on silmät vielä auki. Silmäkki. Ja hyvä. Tehdään vielä yksi tasapainojuttu. Joo. Nyt meepä sinne maton reunaan. Ihan sinne maton reunaan. Jos ei sulla ole maton reuna, niin kuvittele semmonen nuoralla kävelijän vaijeri sinne. Mutta matto toimii hyvin. Nyt me lähdetään kuvittelemaan, että me ollaan nuoralla kävellä. Tai ei me mitään kuvitella, me ollaan. Joo.
ja tarkasti. Jalka toisen. Kyllä, jalka toisen eteen. Ja maton reunaa tai sitten sitä mielikuvitusvaijeria pitkin. Ja, kun matto... ja sitten voi katsoa, kuin korkealla sä oot sieltä matolta ja vaijerilta. Käännytäänkö sä sitten? Joo, saa mennä kuule koko maton. Reunoja pitkin. Mulla on vähän korkean paikankaan, mutta mä en uskalla kahtua alas. Saanko kahtua suoraan eteenpäin? Kyllä. Hyvä. Sitten jos pitää olla tarkka jaloilla. Että jos oot jo tosi taitava siellä nuoralla kävelijä, niin voit kokeilla tehdä sinne vähän jotakin temppuja. Onnistuuko yhdellä jalalla? Tai vaaka? Vau, minkä näköisiä temppuilijoita meillä on tuolla linjoilla. Joo. Takaperikin voi kokeilla. Joo, kokeillaanpa. On kyllä vähän haastavaa. Nyt mulla katosi tuo mun vaijeri katosi. Ja hyvä. Huhhuh. Aika lämmin. No nyt voisit ottaa niistä palloista sen vähän isomman. Jos sulla on kaksi eri kokoista, niin ota se isompi palloista. Ja tuota... Ruvetaanpas kokeilen tämän pallon heittoa ylös. Eli otan vaan siitä edestä heitto ja koppi. Ja taas jousta polvista. Heitä niin ylös kuin saat. Nyt jos siellä on kakkulampu lähellä, niin varovasti, ettei kuitenkaan tiputeta aivan niitä. Sitten joutuu ostamaan taas uusia lamppuja. Näinpä. Tämähän sujuu jo aika hyvin meillä, eikö? Joo. Ja katoppa tuonne, kuin hienosti tuolla tehdään. Pyörähtää. Vau! Wow. Pyöräytä oikein kunnolla sitä palloa ympäri. Hyvä, ota vielä kerran kiinni. No sitten lähdetään tekemään maailmanpyörää. Oikein iso maailmanpyörä. Lattiaa ja kattoa hipoen. Ja vaiha suuntaa. Ja hyvä. No sitten kokeillaan tehdä vielä yksi heitto. Tää on vähän ehkä haastava, mutta kokeillaanpa silti. Tehtiin hyvin niitä heittoja edessä, mutta onnistuisiko heittää pallo selän taakse ja napata se sieltä selän takaa kiinni? Apua. Hyvä joustopolvista ja heitto jako. Ei. Ei haittaa, jos ei ekalla onnistunut. Ei onnistunut täälläkään. Jes. Mahtavaa. Mutta se tuli selkä, reppuselkä tää pallo. Se on ihan hyvä. Joo. Toimiva. Vielä kerran kokeillaan. Heitto ja koppi. Hei, jos sulla onnistui siellä, niin kirjoitapa siihen meidän tuota kuvan alle, että onnistuuko. Yksi vielä. Joo. Se tuli takaisin. Hyvä. No sit saat käydä kuulkaa istumaan sinne matolle. Tai lattialle. Ei tarvi olla edes mattoa. Otetaan pallo käsiin ja nyt kokeilepa nojata taaksepäin ja nosta jalat ylös. Ja kierrä lattia. Iso liike. Pallo oikein popsahtaa sieltä lattiasta. Mites onnistuuko, jos pompaat ja nappaa kiinni? Pompaat ja kiinni. Ja vielä kaksi kertaa molemmille puolille kahdesti. Siinä oli yhden. Ja kaksi. Hyvä. No sitten käydään tänne selinmakuulle. Pitäis nostaa molemmat jalat ylös. Niin, että näet omat varpaat. Sitten tuon pallo tänne käsille. Viedään se pallo pään yläpuolelle lattiaan. Ja lähdetään kurottaan pallolla. Yletytkö omiin varpaisiin? Ja jalat jää ylös ja pallo käy lattiassa. Kurota. Hyvä, Jaana. Onneksi otin ison pallon. Kyllä.
Ja vielä kurota. Osuutko varpaisiin? Loistavaa. Laskepa jalat välillä lattiaan. Voi taputella vähän vatsaa. Sitten kokeillaan tehdä pallon matka käsiltä täältä näin jaloille. Nostat sinne ylös, nappaat jaloilla kiinni pallosta ja lasket pallon ihan lattiaan saakka. Mutta älä päästä jaloista sitä palloa irti, vaan tuot takaisin ylös ja käsille. Ja vielä. Ainakin 2 kertaa matkustaa pallo vielä. Edes takaisin. Mihin se meinaa mennä? En tiedä. Varmaan pääsiäismatkalla jo. Joo. Lähimatkailua. Joo. Ja vielä 1 jakset tässä. Se varmaan menee tuohon rantaan. No näinpä. Ja käsille. Ja hyvä. Koukista jalat sitten kippuraan. Voit pistää sen pallon sinne reunalle. Otapa omista polvista kiinni, tee semmonen pieni kerä ja keinuttele sitä kerää lattialla puolelta toiselle. Ja sitten kokeile vähän keinuttaa edestakaisin, tämmönen kiikkustuoliliike. Ja nyt niin iso kun saat ja istumaan. Hyvä. Hienosti jumpattu siellä kotona. Tosi mahtava. Tai päiväkoissa. Niin, missä liian jumppaatkaan. Jos olit mukana, niin kirjoita meille joku terveinen sinne, että miten meni jumppa. Meistä olisi tosi mukava kuulla. Olisi kiva kuulla. Muurahaiset sieltä kerran kirjoittelikin meille. Niin olikin, joo. Ja sitten vaan kaikille hyvää pääsiäistä näin pallojumpan merkeissä. Ja huomenna sitten urheilijat huomio. Olisi punttijumppaa. Ja sitten tehdään tehoilla. Kyllä. Että huomiseen. Huomiseen. Heippa.